issale Jeesusele Kristusele. Me tiedämme, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Herra on antanut meille lämpimän kodin, läheiset ihmiset, naapurit lähellä ja kauempana, sisaret ja veljet Kristuksessa. Hän on antanut meille ystävyysseurakunnan Porista, terveet kädet ja jalat, terveyttä tulla omia ystäviä, sisaria ja veljiä kohtaamaan ja yhdessä Herraamme kaiken luoja ylistämään ja kiittämään. Kinnittagu ja hoidku see teid õiges usus igaveseks eluks. Mingem Jumala armus.
ja on eestpalve soov palvetada Kuritäie Kammerkoori eest, et nende reis kulgeks siin Eestimaa pinnal nii nagu planeeritud ja et nad jõuaksid siis ka ilusti oma kodudesse tagasi rõõmsate ja õnnelikena ja puhanuna. Good news, chariots coming, good news, chariots coming, good news, chariots coming, and I don't want to leave me behind. There's a golden harp in the heaven I know, a golden harp in the heaven I know. There's a golden harp in the heaven I know, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news, chariots coming, good news, chariots coming, and I don't want to leave me behind. Se on joulupukki. Se ei ole jouluvana, se on joulupukki. Ja Suomen isäseisvuksen kyynät, meillä on ylihomme Suomen isäseisvuspäivä. Ja sillä päivä kylästämme Tallinna Suomen kokutus. Ja käymme Metsäkalmistulla siellä Suomen poisit ausammasella. Ja siellä on Suomen saatkonta. Siellä ja kor laulaa. Sisään te tähistätte sä voit Suomen isäseisvuspäivä kuvan tähistävää sinivalkeista kyllä.